Aloitin Savonlinnan oppareudilla vuonna 1967. Nuori opiskelijapoika sai 20 seisomapaikka lipun paksun pastion portailta. Urho Kekkonen istui selän takana. Silloin en aavistanut, että itse olen joskus näillä juhlilla esiintymässä. Mutta se elämys Fidelion ensivassa oli niin suuri, että sen muistan vieläkin erittäin hyvin. Ja ne vuosikymmenet, jotka olen saanut työskennellä Savonlinnassa, ovat olleet urani ehkä tärkeimpiä. Olen saanut toivon mukaan olla tuottamassa nautintoa kuulijoille, ja itse olen nauttinut myöskin kuulemistani ja näkemistäni produktioista. Kannattaa tulla tänäkin kesänä Savonlinnaan.